Mä rakastan kävellä, kulkea, harhailla ja unohtua paikkoihin. Kun mä aloitin valokuvaamisen, niin mulla oli pieni filmikamera, jonka kanssa mä kuljin kaupungissa ja kuuntelin valoa. Mulle estetiikassa kiehtovinta on valo, nähdä, miten varjot ja valot nojautuu toisiaan kohti, ja yhtäkkiä niiden välissä on jännite, joka on olemassa vain yhden katoavan hetken. Mä oon Meeri Koutaniemi, kuvajournalisti ja kuvataiteilija. Mä oon pohjimmiltani erakkoluonne. Rakastan yksin olemista, koska mielikuvitus on silloin vapaa vaatimuksista. Hiljaisuus on ääni, joka rauhoittaa mua eniten. Sisältö mun projekteihin valikoituu sen kautta, mikä mua itseäni kiehtoo tai mitä en vielä ymmärrä. Mä kuvaan ja tutkin työssäni tabuja. Normaalin ja totutun kyseenalaistaminen motivoi mua käyttämään tarinankerrontaa yhtenä aktivismin välineenä. Muotokuvaus on valokuvauksen avaruudessa mulle kirkkain kometta. Sen sisällä on lupa heittäytyä, keksiä asioita yhdessä, nauraa, herkistyä ja räväyttää spontaaneilla ideoilla, jotka yllättää mut itsenikin. Mä koen olevani aisti-intensiivinen, mikä tarkoittaa sitä, että mä inspiroidun asioista eri aistien kautta. Sen takia äänet, kosketus, näköaisti on mulle yhtä kiehtovia tässä työssä. Mulle on tärkeetä, että kamerakalusto toteuttaa mutkattomasti mun vision. Mulle kamerateknisyys on sitä, että tunnen työvälineeni niin hyvin, että se tuntuu luovuuden jatkeelta. Mä oon ollut aina loputtoman kiinnostunut ihmisestä. Mä kiinnitän huomiota eniten yksityiskohtiin, pieniin nyansseihin ihmisen olemuksessa ja liikekielessä. Läsnäolon herkkyys saattaa tiivistyä muutaman millin rakoon huulten välissä. On äärimmäisen tärkeää, että kuvaustilanteessa on kunnioitettu ja vapautunut tunnelma. Yhteys kuvattavan ja kuvaajan välillä on tämän työn merkityksellisin kokemus.